Kiitoksia ja huomenta. On tosiaan valtion kehitysyhtiön toimitusjohtaja ja sen lisäksi kosketuspintaa tällaisiin aiheisiin on tullut tuolla teknologiateollisuuden tekoälyryhmässä, missä totta kai smart contractit ja kaiken näköiset ketjujen tai ledgereiden kautta toteutettavat järjestelmät muun muassa teollisuudessa ja rajapinnoissa niin on ollut pöydällä. Se ryhmä on eräänlainen tämmöinen Suomen isojen teknologiayhtiöiden AI-chiefien kerho. Sitä voisi kuvailla näin. Ja sitten tuolla jopa tuossa valtiovarainministeriön tuollaisessa valtionhallinnon digihankkeiden investointiryhmässä on tullut nämä asiat vastaan. Eli se on ollut semmoinen ryhmä, mistä muun muassa vaikka Tulli ja THL ja tutkimuslaitokset ja puolustusvoimat ja eri ministeriöt hakee tällaisia softarobotiikka, tekoälyn soveltamis, digitalisaatiokeissejä. Ja siellä aika vakio keissi on ollut se, että lomakkeet ja lomakkeiden käsittely, mikä on aikaisemmin ollut paperisena, niin vedetään digitaaliseksi ja sitä prosessoidaan jotain. Ja siinä yhteydessä on tullut smart contractit vastaan jopa niin kuin siellä valtionhallintoprojekteissa. Ja tämä teema tulee vähän kaikkialla tällä hetkellä ja itse olen päässyt tätä havainnoimaan matkan varrella useista kohtaa. Vake keskittyy aika paljon tähän tekoälyhommaan nytten ja tässä on se syy, minkä takia. Eli siitä tämä ei ole mun epistolaa, vaan ministerin ja Business Finlandin pääjohtajan sanomisia. Eli Suomella näyttäisi olevan sellainen paikka, että jos oikein hyvin hoidetaan nämä tekoälyasiat, keskitytään alustatalouteen, kaikkeen mitä tekoäly tarkoittaa, niin se voi luoda tämmöisen aika suuren siivun kansantalouden piirakkaan tulevaisuudessa. Että voi olla semmoinen merkittävä tukijalka, mistä tämän maan hyvinvointi ja ylipäätään yritysten kansainvälinen menestys voisi jatkossa tulla. Eli ilman muuta investoimisen ja kehittämisen arvoinen alue kaikilla tavoilla. Tässä on vielä sitten konsulttejen ajattelua siitä, että mihin Suomi voisi pystyä. Ne on analysoineet kansantalouksien rakennetta ja muun muassa minkälaisia työpaikkoja siellä on ja mitä ihmiset näissä työpaikoissa tekee siinä maassa. Ja sitten ne on laskeneet tämmöisen valkoisen alueen, että jos tekoälyhyödyt otetaan täysmääräisesti kaikki käyttöön, niin noin paljon tulee niin kuin lisää boostia siihen entisen päälle. Ja Suomi on itse asiassa USA jälkeen niin kakkosena koko maailmassa siinä, että mihin me voidaan yltää, jos me hyödynnetään nämä mahdollisuudet hyvin. Et meidän tuo valkoinen palkki on muun muassa merkittävästi isompi kuin monella muulla valtiolla, mitä voisi pitää aika teknologisesti sivistyneenä länsimaana, vaikka nyt Ranska esimerkkiä. Ja se johtuu siitä, että meillä eritoten on sen rakenteellinen teollisuus ja sen rakenteelliset työmarkkinat, että tästä hommasta olisi niin kuin poikkeuksellisen paljon hyötyä meille. Siksi me tähän panostetaan. Mutta tähän älyrahateemaan, niin mä kutsun itseäni myöhäisheränneeksi, koska 2010 vasta aloin Bitcoinin kanssa pyörimään ja siinä vaiheessa oli jo aika moni tuttu niissä hommissa mukana. Ja se on ollut jännä seuraa tätä vuosien varrella, koska tässä on aika paljon väärinkäsityksiä myöskin, mitä joku tällainen, vaikka nyt Bitcoin ensimmäisenä ja kuuluisimpana esimerkkinä on, että siellä toistuvasti kohtaa sellaisia väärinkäsityksiä, että ihmiset esimerkiksi epäilee just Bitcoinin käyttäjien motivaatiota noudattaa niitä sääntöjä, eikä ne ymmärrä, että se järjestelmähän on käytännössä siis Nashin tasapainotilassa, eli matematiikko John Nashin tässä tasapainotilassa. Ja peliteoreettisesti se silloin tarkoittaa sitä, että kaikkien, jotka toimii siellä, kannattaa noudattaa sääntöjä, ja sen lisäksi niiden kannattaa vielä valvoa, että kaikki muut noudattaa sääntöjä. Ja tämä on ollut esimerkiksi yksi väärä käsitys, mitä on saanut oikoa, että se ei ole semmoinen villilänsi, mikä olisi tavallaan säännötön tila. Toinen väärinkäsitys vuosien varrella, mikä tulee usein esille, niin on se, että ihmiset katsoo minkä tahansa virtuaalivaluutan, vaikka nyt sitten Bitcoinista koko lohkoketjua, ja katsoo sieltä ketjussa olevien transaktioiden määrän, ja tulkitsee, että tässä on ton verran transaktioita, että eihän ole kovin paljon. Bitcoinissa on ketjun ulkopuolella transaktioita enemmän kuin mitä on USA-dollarin valuuttakauppa. Eli siellä on siis valtaosa transaktioista arvoltaan ei ole siinä ketjussa, koska ihmiset swappaa niitä walletteja, antaa walletin omistajuuden jollekin toiselle, ja se on semmoinen transaktio, mikä ei koskaan päädy sinne ketjuun. Niin tässä tulee yleinen väärinkäsitys, että mukamassa niiden transaktiovolyymi olisi pieni, vaikka se on todellisuudessa erittäin iso. Ja siellä on kaikkea muuta jännää, mitä on pystynyt seuraamaan ja sitten tekemään myöskin näitä teollisia hankkeita vuosien varrella. Tässä on näkyypäs huonosti. No, se näkyy just
näköjään tällä tasolla, mitä näkyy. Siinä olisi tämmöisellä pallukoilla visualisoidut kuvat siitä, että kuinka paljon AI-investointeja eri startupit vetää tällä hetkellä maailmassa. Toi kaikkein isoin pallo on 3 miljardia, nyt vähän tarkkeni. Sitten siellä on useampia 0,5 miljardin kokoisia rahoituskierroksia ollut tekoälystartuppeihin. Toi suurin firma on kiinalainen ja aika moni muukin näistä on aasialainen, mutta siellä on joukossa myös muutamia eurooppalaisia, esimerkiksi englantilaisia yrityksiä. Ja sitten todella paljon israelilaisia, USA-laisia. Et jos katsoo North America-täppää, niin siitä lähtee eniten viivoja, että se on aikamoinen keskittymä. Ja osa näistä firmoista, mitkä saa tällaisia aivan jättimäisiä rahoituskierroksia, niin ne operoi käytännössä tällä älyrahan alueella. Eli ne tekee sen tyylistä tekoälykonseptia, missä käytetään ketjuja tai letkereitä tai operoidaan jotain tekoälyrajapintoja tai pyöräytetään älyrahaa ja smart contracteja osana sitä konseptia. Ja näillä on monilla myöskin sivuprojektina kaiken näköistä oman toiminnansa laajentamista siihen suuntaan, että se laajenee tähän älyrahasuuntaan. Tällä hetkellä tämä oikeastaan etenee niin kuin joka paikassa. Eli mä oon itse esimerkiksi ollut sähköautokuski 2016 vuodesta asti, ja sielläkin on nyt käytössä maailmassa ensimmäisiä näitä ketjussa toimivia, älyrahalla toimivia lataustolppia. Eli hirveän kätevä systeemi periaatteessa, koska nämä nykyiset sähköautolataussysteemit niin edellyttää sitä, että sun täytyy joka ikisen sähköautolataustolppa operaattorin asiakkaaksi rekisteröityä erikseen. Ja mullakin on niitä, mulla on autossa semmoinen fyysinen keychaini, missä roikkuu 5 kappaletta erilaisia RFID-toukkeneita, koska mä oon rekisteröinyt käytännössä jokaiseen operaattoriin, mikä Suomessa ja tässä lähialueella toimii, ja sitten aina kun menee lataamaan, niin pitää arpoa, että mikä se näistä nyt taas oli, ja kokeilee, että toimisiko se tällä hirveän työlästä. Ja älyrahahan tuo tähän niin kuin sähköautolataamiseen ihan kuluttajallekin sellaisen hyödyn, että sun ei periaatteessa tarvitse rekisteröityy yhtään mihinkään. Sun ei tarvitse tuntea sitä sähköyhtiöä, joka sen sähkön energian antaa siihen lataukseen. Ei tarvitse tuntea sitä sähkötolppa-operaattoria eikä muodostaa niin kuin minkäännäköistä suoraa liikesuhdetta niiden kanssa. Sä voit vaan operoida tällä tokenilla ja smart contractilla ilmestyä paikalle jonnekin Keski-Eurooppaan täysin tuntemattomaan lataustolppaan. Jos se tukee älyrahaa, niin auto kiinni siihen vaan ja lataa suoraan. Ja kaikki se asiakkaan tunnistaminen ja maksaminen ja tilin salton tarkistaminen ja sähkövirran mittaaminen, kaikki ne tapahtuu siellä ketjussa taustalla. Niin mä näkisin niin kuin omasta arjestani myös sen, että älyrahalla on niin kuin merkittäviä ominaisuuksia, mitkä boostaa kuluttajakokemuksista ja niistä tuotteista ja palveluista paljon parempia. Ja ne on huomattavasti toimivimpia versioita kuin mitä ne vanhat versiot niistä samoista tuotteista ja palveluista on olleet aikaisemmin. Ja samaa se oikeastaan tarkoittaa näillä muillakin sektoreilla. Esimerkiksi kun on työprojekteissa ollut mukana näissä isoissa teollisuuden tilauksissa, mitä kansainväliset firmat tekee, niin siellä se on aika absurdia se meininki, että meilläkin oli yksi sellainen asiakas, mikä välillä aina siirteli miljardeja, ja aina kun ne siirsi tällaista jotain 2 miljardin erää jonnekin toimitusketjuun eteenpäin, niin niillä oli finanssiosasto ja lakiosasto hälytysvalmiudessa, jos ne soitti puhelimella, että no niin, nyt täältä on tulossa se 2 miljardia, että toivottavasti ei mene tili rikki, että kattokaa, että se tulee paikalle ja tappista juhlallisesti painaa nattia ja sitten odottelee, että siirtyykö se ja faksaa jotain todistuksia, että onko nyt näin käynyt ja onko tämä nyt hoidettu ja kaikki done. Hirveän alkeellista, todella manuaalista ja analogista ja ihan niin kuin käytännössä typerää. Se on vielä absurdimpaa siellä, että kun mennään johonkin suuriin teollisiin tilauksiin ja niiden ennakkotilauksien tekemiseen ja ennakkorahoittamiseen ja tuotannon aloittamiseen, niin saattaa kestää 2 kuukautta, kun faksaillaan jonkinnäköisiä lappuja, haetaan jotain maistraatioapostille todistuksia sinne liitteeksi ja pankista lausuntoja, että varmasti on varat siirtynyt ja sitten joku alihankkija jossakin Taiwanissa uskaltaa aloittaa sen teollisen valmistamisen. Ja tämä tuo oikeastaan koko tähän kenttään aika merkittäviä parannuksia, teholisäyksiä, säästää ihmisten aikaa, ratkoa ongelmia ja käytännössä tehostaa sitä koko hommaa. Tässä on mä käytän nyt aika paljon CB Insightsin, eli Chubby Brain Insightsin materiaalia, koska ne tekee hyviä visualisointeja. Tämä CB Insights on aika kiva työkalu, muutenkin valitettavasti lisenssi maksaa noin 70 000 euroa vuodessa, mutta joka tapauksessa tekee hyvää jälkeen hyvää tämmöistä market intelligence-hommaa. Tässä on vähän niin kuin historiallinen kalvo, joka päättyy tuonne 2017 vuoteen jo, mutta tässä on oikeastaan se skene, mitkä on haistaneet tämän investointimahdollisuuden hyvin ajoissa ja alkaneet investoimaan tähän ensimmäiset jo 2014 vuonna kunnolla.
Eli käytännössä Financial Services alue rullaa aika paljon eteenpäin näitä juttuja, ja siellä investointimäärät on sitten vielä 2018-2019 niin tietenkin jatkuneet. Tässä on vielä samaa dataa eri tavalla jaoteltuna, että ketkä sieltä lähti suoraan käytännössä Bitcoinin ja blockchainiin, ne on aika tutun näköisiä firmoja. Oikeastaan tuolta finanssipalveluiden maailmasta voisi sanoa, että siellä on liki kaikki merkittävät toimijat on tässä älyrahassa niin kuin jollakin tavalla mukana. Ja osa niistä on ollut tässä jo hyvin kauan mukana, niin kuin 5 vuotta mukana, 4 vuotta mukana. Pitkä tausta. Ja totta kai vaikka Visa ja Mastercard seuraa tätä aluetta suurella mielenkiinnolla, koska se voi tarkoittaa myös aikamoisia muutoksia niiden bisnekseen. Tuolla on jännä semmoinen kaksijakoinen tilanne olemassa, että vaikka esimerkiksi tässä R3-konsortiossa on mukana yli 200 pankkia, ja samaan aikaan sitten kuitenkin pankit esimerkiksi Suomessa niin yrittää välttää ottamasta asiakkaiksi sellaisia yrityksiä, mitkä operoivat älyrahaa, tai yrittää jotakin omaa sisäistä ohjeistustaan toteuttaa sillä tavalla, että se on aika rajoittavaa, käytännössä sellaista poissulkevaa sääntelyä niin kuin varmuuden vuoksi. Niin siellä on varmaan jännä olla töissä siellä pankissa, kun samaan aikaan asiakkaat ei saisi koskeakaan tähän, ja sitten pankit itse on näissä ihan täysillä mukana ja investoi niihin. Vähän on varmaan kognitiivista dissonanssia siinä hommassa. Ja tämähän täytyy kääntyä tästä, eli älyrahan pääaihe ei niin kuin mitenkään ole rahanpesu tai verojen kierto, vaan se on kaikki nämä positiiviset mahdollisuudet ja parannukset, mitä se tuo niin monelle sektorille ja niin moneen tuote- ja palvelukategoriaan. Et muun muassa näiden parin sadan pankin on niin kuin pakko kääntää se asiakaspuolen suhtautumisensa ihan ympäri. Jos katsotaan sellaista yritystä kuin Facebook, niin ne mediayhtiöt yleensäkin, sisältöjen luojat ja sisältöoikeuksien omistajat, on lähteneet jo vuosia sitten mukaan aika isosti älyrahaan, ja Facebook on yksi näistä yhtiöistä, joka on tehnyt aika merkittäviä pivotteja vuosien varrella, millä tavalla ne on suhtautuneet erilaisiin kryptoihin. Ja niillä on myöskin aika monia omia suunnitelmia, millä tavalla ne käyttää sekä tällaista ihan niin kuin varsinaista virtuaalivaluuttaa, mutta sen lisäksi erinäköisiä esimerkiksi sen bisnespuolen mainosmarkkinan yksityiskohdissa pyöriviä smart kontrakteja. Siihen kuluttajapuolelle niin Facebook on esimerkiksi patentoinut aikamoisen määrän patentteja, ja niillä on nyt yhteensä semmoinen parisen 10 patenttia, ja pääosin ne on alkanut tekemään niitä 2010 ja 2015 vuoteen asti rullannut ulos erinäköisiä patentteja siitä, että miten Facebookin käyttäjät voisi maksaa yksityishenkilöinä älyrahalla, ja sitten toisaalta miten niiden bisnesasiakkaat voisi toteuttaa sitä mainosmarkkinaa erinäköisillä älykkäillä sopimuksilla. Ja Facebook on ihan tyypillinen esimerkki siitä, että oikeastaan heidän verrokkiyhtiönsä on ihan samalla tavalla ollut vuosikausia jo tässä mukana. Ja ne kaikki oikeastaan kypsyttelee tai odottelee, milloin ne lanseeraa nämä patenttinsa ja keksintönsä ja kehitetyt järjestelmät niin kuin täyteen skaalaan. Mutta ne on siellä käytännössä niin kuin aika lailla monet niistä valmiina jo. Bitcoin saavutti kurssihuipunsa tuolla kohta jo 2 vuotta sitten tai 1,5 vuotta sitten. Sen jälkeen, kuinka paljon investointeja on mennyt tähän alueeseen, niin on niitä nyt kuitenkin aika hyvin mennyt. Coinbase johtaa siellä sarjaa 300 miljoonaa investoinnilla, mutta muutkin on kerännyt aika merkittäviä kierroksia. Eli tämä nyt ei ole niin kuin ihan dramaattisesti näkynyt näissä investointimäärissä se, että kurssihuippu saavutettiin yhdessä virtuaalivaluutassa, vaan tämä alue on aika paljon suurempi ja kiinnostaa tosi monia toimijoita. Myöskin ne yritykset, ketkä tähän sitten investoi venture capital mielessä, niin ne alkaa olla myös merkittävästi kansainvälisiä ja kiinalaisia, että siellä oikeastaan niin kuin investointimäärissä johtaa USA ja Kiina, 2 tämmöistä isoa blokkia, ja Kiina on nyt viimeiset kvartterit pistänyt aika hyvin rahaa näihin, että semmoinen 0,5 miljardia per kvartteri tuossa pari kvartteria putkeen pelkästään kiinalaiset sijoittajat. Tässä on Kiinasta vielä nämä isoimmat rahaa saaneet kohteet siellä, eli mitä yhtiöitä, mitkä operoi jotain älyrahaan liittyvää, oli se sitten mitä tahansa markkinapaikkoja tai jotain smart contracteja tai walletteja tai jotakin muuta, niin minkälaisia rahoja ne on saanut. Isoin on kerännyt tuommoisen noin 0,5 miljoonaa yksikseen. Mulla on ollut sellainen jännä kontakti Kiinaan kanssa, koska mä starttasin yhtenä perustajista 2008 vuonna tämmöisen kiinalaisen yhtiön, mikä siellä vieläkin operoi, myy kiinalaisia domain-nimiä maailmanlaisella monopolilla, eli Shunguo Yumin,
ja meidän domainimet on tianshaixian ja tianshanwen1, eli .online ja .website kiinaksi. Ja siinä bisneksessä yksi niistä ihmistä, ketkä on ollut mukana siinä, niin on Kiinan tämmöisiä isoimpia bitcoin-sijoittajia, eli hän tunnetusti on omistanut yli 100 000 bitcoinia aikoinaan, semmoinen reippaan miljardin omaisuus, ja hän perusti sinne Shanghaihin tämmöisen Bitfund-nimisen käytännössä riskirahaston, mikä sijoittaa pelkästään älyrahaa ja kryptokeisseihin, ja sitten se ottaa kaikki tuotot takaisin myöskin kryptoina, eli se ei kerää ollenkaan tätä fiat-valuuttaa tai juaneja takaisin. Ja se niiden homma on kanssa ollut aika mielenkiintoista seurata, mitä ne on saaneet sillä aikaan, ja ne sijoitusluvut, mitä ne on sijoittanut, niin ei muun muassa näy näissä ollenkaan. Näissä näkyy vaan nämä fiat-sijoitusluvut. Jos katsoo tätä siitä näkökulmasta, että mitä tekee nämä vaihtopaikat tai erinäköiset exchanges, erinäköiset kauppapaikat, niin ne on ollut aika aktiivisia yritysostajia. Et siellä selvästi alkaa tämä markkina, mikä on ollut hyvin moninainen, niin konsolidoitumaan. Pelaajat ostaa toisiaan, muodostaa allianssia ja yrittää kerää tämmöistä vauhtia itselleen. Coinbase on tosi merkittävä tekijä, Binance on toinen tosi merkittävä tekijä ja kyllä sinne muutama muukin mahtuu. Mutta tämä selvästi näyttää menemään siihen suuntaan, että tulee tällaisia miljardiluokan megamarkkinapaikkoja ainakin muutama, mitkä todennäköisesti on sen verran vakaita, että niissä uskaltaa muun muassa käydä kauppaa näillä erinäköisillä älyrahoilla. Ja sitten on paljon pienempiä pelaajia, mitkä yrittää jollakin kulmalla sitä samaa markkinaa operoida ja menestyy sitten vaihtelevasti. Mulla itsellänikin muutama bitcoini hävisi sinne Mt. Goxin konkurssiin, että niin kuin varmaan monet, ketkä siinä mukana oli, niin sen jälkeen on lueskeltu näitä japaninkielisiä, japanilaisen konkurssin asiamiehen lähettämiä papereita sieltä, että jos joskus saisi rahat takaisin. Mutta niin kun tällaisia riskejä niihin sisältyy, jos on mukana tietysti tosi pienissä exchangeissa ja pitää niissä jotenkin älyrahaa sisällä. Semmoinen, mikä mulle on enemmän kiinnostavaa ehkä, niin on se, että ketkä Amerikasta investoi tähän älyraha-alueeseen, ja siellä niin kuin selvä ykkönen on todella kovan luokan venture capital-firma Andreessen Horowitz, ja heillä on aika isot panostukset tähän. Siellä on myöskin nämä muut nimet tällä listalla, on aikamoisia ensiluokkaisia nimiä, että niin kuin käytännössä tätä parempia sijoittajia ei maailmassa ole olemassa. Että maailman fiksuimmat sijoittajat kaikki investoi tähän. Niin kuin käytännössä jokainen heistä kertotoissa jälkeen, ja vielä nämä ihan kärkifirmat aika lailla tuolla ykkösenä. Tässä listassa ei ole näitä corporate venture-firmoja, mutta samalla tavalla älyraha-aiheisiin on investoinut muun muassa Google, on investoinut muun muassa Cisco Systems, on investoinut muun muassa Intel Venture Capital. Ja nämä kolme, Google, Cisco, Intel, ne kaikki mahtuu maailman 10 parhaan corporate venture-firman joukkoon. Tätä on hyvin kiinnostavaa seurata, mihin tästä lähtee. Se, mikä on tullut alas sitten huippupäivien, niin on näiden initial coin offering rahoitus. Eli parhaimmillaan siellä kerättiin aika sievoisia summia, semmoista paria miljardia useampi kuukausiputkeen, ja se on nyt tullut alas viime aikoina taas vähän piristynyt. Mä olin itsekin yhdessä semmoisessa ikossa mukana, koska tuolla Otaniemessä autotallissa startup-saunassa oli tämä 10X-niminen tiimi, yhtenä niistä startup-sauna-keisseistä, ja he on singaporelainen tiimi, mutta tuli Suomeen tekemään sen keissinsä, ja sen startup-sauna-akseleraattorin jatkon päätteeksi, niin se sitten ikotti sen 10X:n ja onnistui keräämään siitä 80 miljoonaa. Myöhemmin sitten pian sen jälkeen niin se heidän markkina-arvonsa nousi 600 miljoonaa, ja he alkoivat sitten asiakkaille tarjoamaan vähän lisää palveluita, ja nyt mä en ole sitä enää seurannut, missä se menee, mutta alku oli ainakin kiinnostava koittaa neuvoa niitä jätkiä, että mitä niiden pitäisi tehdä ja millä kulmakertoimella, kuinka nopeasti, että sitten kun se ikkuna aukeaa, niin kuinka paljon kaasua kannattaa painaa ja mitä kaikkea tehdä etukenoa ja ottaa vähän enemmän riskiä omassa toiminnassa. Mutta tämä on ei missään nimessä kuollutta, eli tämä edelleenkin jatkuu ikot. Ja ne hakee vaan ehkä järkevämpää muotoa, että siellä ei ole niin älyttömiä hankkeita joukossa kuin joskus aikaisemmin oli. Ja sitten myöskin yritykset, millä on jotain muuta toimintaa, niin ne laajentaa välillä sitten yhden niin kuin varainhankintakeinon, yhden keinon, millä ne nostaa rahoitusta itselleen, niin laajentaa tähän ikopuoleen. Jos katsoo sellaisia juttuja, mitkä mua kiinnostaa tällä hetkellä seurata, niin on nämä erilaiset stablecoinit, mihin ne oikein kehittyy. Et jos haluttaisiin tämmöisiä arvoltaan vakaita, liki niin kuin turvasataman kaltaisia reservivaluutan tyyppisiä vakaita
älyrahoja, mitkä sitten säilyttäisiin arvonsa ja ei juurikaan nousisi arvossa, vaan ne olisi aina suurin piirtein samanarvoisia, niin se näyttää se kenttä kehittymään ihan kiinnostavaan suuntaan, koska siellä käytännössä tämä, että mihin ne pohjaa itsensä, että mihin se arvo perustuu, niin se kehittyy tällä hetkellä nopeasti. Että perustuuko se fiat-valuutta erinäköisiin hyödykkeisiin, johonkin koriin toisia kryptoja, vai perustuuko se johonkin ihan muuhun, mikä ei ole niin kuin käytännössä perinteisiä tällaisia vakuuksia, mitä liitettäisiin arvoon. Ja siellä näkyy tällä hetkellä kaiken näköisiä hyvin kiinnostavia viritelmiä. Että yksi sijoittajaporukka, millä mä puhuin, niin on esimerkiksi omistaa siis tällaisen stablecoinin, minkä arvo on sidottu kultaan ja fyysiseen kultaan. Ja ne on ostanut ne kaverit omilla rahoilla ja sitten vielä laidan rahoilla ihan käsittämättömiä määriä kultaa. Ja ne ajattelee, että tästä tulee hyvä juttu, että valtava vuori kultaa ja sitten sidotaan tämä stablecoinin arvo siihen ja treidataan sillä. Ja tällä hetkellä se ei ainakaan vielä ole breikannut mitenkään suureen menestykseen ja katsotaan, miten niiden käy, mutta ainakin niillä on paljon kultaa. Voi ehkä hymyillä siinä asemassa. Toinen semmoinen hyvin kiinnostava alue, mikä kehittyy, on nämä privacy coinit. Eli yksi ihan selkeä käyttötapaus älyrahalle on se, että sitä jotkut ihmiset haluaa käyttää erinäköistä syystä, ainakin pseudonyymisesti, ellei jopa kokonaan anonyymisesti. Ja tietysti jos maksaa jotakin ikäviä palveluita, en mä tiedä mitä se voisi olla seksille lujen tilaamista tai jotakin, niin ei välttämättä aina halua antaa sille myyjälle ihan kaikkia henkilökohtaisia tietoja samalla tavalla kuin tällä hetkellä ne tiedot sinne menee, etenkin jos verkkokaupoissa asioi vaikka rekisteröitymällä sinne verkkokauppaan Facebookin identiteetin kautta, niin sehän imasee sieltä taustajärjestelmistä aivan kaikki sun tiedot sille kauppiaalle ja vielä vähän päälle. Ja selvästi on olemassa monia ihan täysin järkeviä, perusteltuja, laillisia use caseja, mitkä liittyy yksityisyyden suojaamiseen, ja tässä on osa niistä koineista, mitkä siellä koittaa sitä kenttää kehittää. Tämä on menossa myöskin kiinnostavaa suuntaa. Mä oon näistä jutellut myöskin keskusrikospoliisin nettirikosten tutkijakavereiden kanssa suoraan. Kävin siellä paikan päällä vierailemassa ja jututin sitä koko tiimiä ja mä kysyin, että mitä he tällä hetkellä tekee, jos tulee vastaan keissi, missä on vaikka tehty jotain rikollista maksamalla vaikka Monerolla. Niin he vastasivat, että ensinnäkään onneksi ei ole tullut yhtään keissiä, ja jos tulee, niin he lopettaa tutkinnan välittömästi, koska se on teknisesti mahdotonta. Ja tämä tietysti kertoo, että näissä on totta kai potentiaali tehdä jotain ikävää, niin kuin on käteisessäkin, niin kuin on fyysisissä kultaharkoissakin, ja niin kuin on kaikennäköisessä muussakin haslaamisessa ja epäasiallisessa toiminnassa. Mutta se ei poissulje sitä kaikkea täysin järkevää use caseä, mikä tulee GDPR-aikakaudella ilman muuta siitä, että ihmiset haluaa suojata yksityisyyttään. Sitten siellä on vielä tällainen kiinnostava alue kehittämässä kovaa vauhtia, missä käytännössä jokaiset finanssipalvelut, mitä erinäköiset pankit ja vakuutuslaitokset ja muut tarjoaa, niin alkaa löytää oman tämmöisen älyrahamuotonsa. Ja osahan näistä on niin kuin huomattavasti parempia kaikilta ominaisuuksiltaan, kun näistä on älyrahaversiot verrattuna siihen, mitä manuaalisti tekee joku varainhoitaja tai joku, kuka myy jonkinnäköisiä vakuutussysteemeitä. Ja mä oon tästä viime aikoina keskustellut muun muassa sveitsiläisten isojen vakuutusyhtiöiden kanssa, ja siellä alkaa olla jo standardi toimintatapa, että asiakkaille luodaan tällaisia smart-kontrakteihin perustuvia ketjussa toimivia vakuutustuotteita. Ja he on menneet myöskin siihen, että heillä on tämmöinen tavallaan alusta tai jonkinnäköinen enkine, mistä voi nappia painamalla pyöräyttää asiakkaalle pystyyn uuden vakuutusyhtiön, mikä pelkästään vakuuttaa sen yhden asiakkaan riskejä, ja se vakuutusyhtiö operoi smart-kontrakteen kautta jonkinnäköisessä ledgerissä tai ketjussa. Ja tätä tuotetta ne käyttää esimerkiksi, jos niillä on joku asiakas, mikä vaikka omistaa öljynporausalustoja jossakin Pohjanmerellä ja haluaa vakuuttaa ne, niin esimerkiksi tämmöiseen tilanteeseen ne saattaa polkaista sille pystyyn tämmöisen smart contract-pohjaisen oman vakuutusyhtiön, mikä sitten kattaa vaan sen riskin. Ja tämä kenttä on tällä hetkellä myös kivasti kehittymässä, että täällä tulee kaikennäköistä innovatiivista ja uutta. Ja tässä niin kuin, se on myös inspiroivaa, että kun periaatteessa pankkitoiminnassa vaikka nyt niin ei ole kuin kaksi tuotetta, että joko sä niin kuin myyt rahaa tai ostat rahaa, niin tuotteet ei periaatteessa ole niin kuin mitään muuta. Tämä on niin kuin aivan lopulta tätä ihmisten innovatiivisuus, että kuinka pitkälle voi jalostaa niin yksinkertaista konseptia kuin rahan vaihtaminen tai myyminen ja ostaminen. Siellä on kyllä paljon vielä, mitä voidaan tehdä.
Sitten sellainen alue, mikä kehittyy tosiaan hyvää vauhtia, niin on nämä teolliset järjestelmät. Ja siellä ei vielä ole nähty tämmöistä samanlaista konsolidaatiota, mitä on nähty vaikka niissä exchangeissa ja markkinapaikoissa. Eli toimijat ei ole vielä alkaneet ostaa toisiaan massiivisesti tai alkaneet sopimaan mitään hirveitä standardeja yhteistoiminnasta. Et siellä on vielä ihan erikseen tällaisia erilaisia konsortiumeja, mitkä operoi omia versioitaan siitä samasta konseptista käytännössä, ja sitten osa firmoista on niin kuin mukana monessa näistä, ja osa on sitten vaan yhdessä mukana. Mutta tälläkin alueella voi helposti olettaa, että tulee konsolidaatiota, ja sitten tulee etenkin tätä erilaisten järjestelmien yhteensovittamista. Sovitaan standardeja, sovitaan rajapintoja, ja ne toimii sitten todennäköisesti tekoälyohjatusti älyrahan kautta ja älykkäillä sopimuksilla. Tässä on vielä Suomen tilannetta tähän loppuun, että miksi tämä on täällä kiinnostavaa, niin tässä on Nexitiltä luvan kanssa lainattu kalvo siitä, että Suomesta puuttuu nämä myöhäisemmän vaiheen kasvurahoittajat kokonaan. Niitä on Pohjoismaissa kyllä, niin kuin vaikka joku EQT Ventures ja Nordzone, mutta Suomessa ei ole ketään täällä. Tämä on ihan tyhjä tämä kenttä, että millä täältä voitaisiin rahoittaa tästä maasta erinäköisiä globaalisti skaalaavia, enemmän pääomaa vaativia kunnon scale-uppeja. Meillä ei ole tätä rahoituksen tarjontaa siihen kenttään juurikaan olemassa. Ja osa näistä älyrahakonsepteista, jos tulee menestyviä yhtiöitä tällä alueella, niin ne tarvii kyllä sen skaalan rahoitusta, että se on oltava tältä ruudusta, missä ei ole oikeastaan yhtään mitään. Ja tämä on niin kuin Suomessa erityinen heikkous, että valitettavasti tällä hetkellä se tarkoittaa, että jos on täällä rakentamassa tämmöistä scale-uppia, niin täytyy mennä ulkomailta hakemaan ne rahat. Suomessa kuitenkin tapahtuu sillä tavalla, että viime vuonna melkein 500 miljoonaa sijoitettiin startuppeihin tässä maassa. Ja se, mikä on erityisen ilosta, niin tämä ulkomaisten sijoittajien suorien sijoituksien osuus on täältä 2010 vuodesta, niin se on 15-kertaistunut. Eli Suomi vetää paremmin kuin koskaan ennen suoria sijoituksia ulkomaisilta sijoittajilta. Ja saadakseen nämä keissit kasaan, niin noin 5000 keissiä käydään läpi, ja niistä sitten tuommoinen noin 150 keissiä saa sitten kunnolla rahaa. Eli tämä matematiikka tästä tunnelista on suht koht brutaalia, että aika moni keissi droppaa siinä matkan varrella tietysti niin kuin asiaan kuuluu ja yrittäjyyden riskiin kuuluu. Se, mitä täällä tarvitsisi Suomessa, niin tarvii vähän näitä verotuksen ja muun regulaation haasteita oikoa. Tällä hetkellä esimerkiksi pitäisi tehdä päivän selväksi se, että vaikka nyt finanssivalvonnan regulaatio virtuaalivaluuttojen liikkeelle laskijoista, niin ei voi koskea mitään tällaisia vaikka pelirahaa pelaajille antavia yhtiöitä tai jotakin tällaisia utility tokeneita, mitä käytetään sähköauton lataamiseen. Jos se sama regulaatio koskee ihan kaikkia muotoja älyrahasta, niin tässä maassa ei ole kohta enää yhtään kuka operoi minkään näköistä älyrahaa, koska se regulaatio on aivan liian kallista ja raskasta kaikille näille innovaatioille. Että se pitäisi selvästi rajaa siihen ainoastaan virtuaalivaluuttoihin. Se, mitä muuten tämä tarvitsisi, niin olisi hyviä neuvonantajia, hyviä ihmisiä tekemään tätä nopeammin asiakkaalle ja nopeammin maailmalle. Täytyy muistaa, että vielä viimeisenä pointtina, että nämä hommat on aika vaikeita, ja mä haluaisin nähdä Suomessa myös enemmän tätä, että sijoittajat varaa siitä sijoitussummastaan osan niistä varoista niiden yrittäjien ja johtajien ja sen perustajatiimin jaksamiseen. Sitä tehdään jo muualla ja kannattaisi tehdä Suomessakin, koska mulla ainakin enkelisijoittajana on monia keissejä mennyt nurin siihen, että perustaja pimahtaa, menee burnouttiin ja sitten koko keissi myös tuhoutuu siihen, että perustajat väsyy. Mut kiitoksia. Ja toivottavasti tuli rivien välistä selväksi, miksi tämä on kiinnostava mahdollisuus sijoittajille. Et jos ei nyt riittävästi alleviivannut sitä, niin toivottavasti tuli sieltä selväksi. Kiitos. Kiitos, Taneli. Voi vitsi, mä hengästyin. Ja sä puhuit. Ihana. Ja se, miksi mä nautin tästä erityisen paljon, on toki se, että suureksi ilokseni, niin mä oon päässyt ja saanut kuunnella erilaisia puheenvuoroja valtavasti erilaisten asiantuntijoiden toimesta englanniksi. Ja jotenkin oikeasti mun vanha pääkoppani lepäsi, kun mä sain kuunnella tätä suomeksi. Mun mielestä oli aivan ihanaa. Mä kävin parisen kuukautta sitten Suomessa, kun tämä mun toinen lapseni syntyi ja häntä tervehtimässä. Ja silloin, kun mä tulin tänne, niin varmaan ensimmäisiä asioita, mihin mä törmäsin tuolla kaupungilla, niin oli valtaisat otsikot päivälehtien kansissa siitä, että sulla on kauheasti miljoonia jossain piilossa. Missäs ne on?
Joo, niitä on tämän Vaken taseessa ainakin 2000 miljoonaa. Ja siellä ne on enimmäkseen vieläkin, niillä on tähän mennessä enimmäkseen maksettu veroja valtiolle. Okei, no se oli tosi tylsää, koska mun mielestä siitä otsikosta ihan selvästi kävi ilmi, että no sä takataskussa sulla, mä ajattelin kysellä, että onko täällä joku, joka tietää, mihin voi sen mun oman lompakon walletin osoitteen laittaa, että silleen, että mä voin auttaa sua, kun niin ne tuhlaamisessa, mä aika hyvä siinä. Onneksi ne ei puhunut kryptomiljoonista, että oli vaan näistä euroista kysymys. Ai pahussoiko. No niin, siinä me taas nähdään, että tämmöisiä mielipiteitä ja tämmöisiä mielipiteitä joo, ajatuksia ihmisestä muodostaa. Et mä tiesin, että älyrahatapahtuma tulee ja pääsen sinua siellä tapaamaan. Ja ensimmäinen asia, jonka mä sitten varmaan niin kuin itse lyhdyin tutkimaan asiaa, niin oli tämä iltapäivälehtien tieto, että sulla on kauheasti miljoonia. Mä oon tosi pettynyt kyllä nyt, mutta kiva tavata sua silti. Hei, sun puheenvuorossa sä puhuit tuossa useampaankin kertaa näistä smartcontahdeista ja oikeasti se on mulle aina semmoinen vähän haasteellinen paikka, kun sen verran mä tiedän, että niissä ei ole mitään älyä ja kuitenkin me puhutaan smartcontahdeista. Ja haluaisit sä avata sitä vähän, että mitä se sun mielestä niin kuin oikeasti on silleen niin kuin oikeasti? Niin, se sellainen toimiva vertaus, mä oon itse ollut ohjelmoija aikoinaan ja mulle ainakin toimii se, että smart contractithan on käytännössä tällaista koodia, niin kuin ohjelma, mikä on kirjoitettu sinne ja lukittu sitten niin, ettei sitä juurikaan voi muuttaa. Ja sitten se ajaa itsensä niiden sääntöjen puitteissa, millä se on aikoinaan koodattu. Ja jos siellä on virheitä ja vakavia puutteita, niin ne myös toteutuu sieltä, jos se on etukäteen suunniteltu hyvin ja mietitty se toteutus viimeisen päälle, niin sitten se tekee sen, mitä sen pitäisikin tehdä todennäköisesti ja pyörii vallan hyvin. Mutta loputon määrä siis käyttötapauksia niille, että melkein mitä tahansa tällaista, mitä nyt tehdään manuaalisti, niin voisi hoitaa smart contracteilla alkaen ihan niin kuin kaikesta normaalista, vaikka jostain perunkirjoituksesta ja kaikesta muusta vakuutustuotteista ja talojen ostamisesta ja kaikesta. Mutta käytännössä ne on vaan ohjelmia, mitkä ajaa itsensä sen mukaan, mitä joku on kirjoittanut. Niinpä, joo. Ja täällä on jo porukkaa, on Mikkoa ja muuta, jotka tietää, että mä oon uhannut, että mä rupean joku päivä selvittämään tätä koodausta, että olkaa vaan varmaan, mä hyökkään vielä. Joo. Odota ihan pieni hetki, Mikko. Joo. Niin kaikki kuulee. Ja mutta yleisölle tulee selväksi tästä, niin joo, Mikko Vasara. Niin, kysymys olisi Tanelle sellainen, että miten tämän älysopimusten juridinen tilanne Suomessa on tällä hetkellä? Että onko ne juridisesti päteviä Suomessa? Onko se tieto? Se mun mielestä se vaihtelee tällä hetkellä, että jos ne on tehty siis sellaiselle alueelle, missä se oikeuskäytäntö ja juridiikka on mahdollistavaa ja sillä tavalla solidia, niin sitten ne kyllä pätee nämäkin. Ja se johtuu siitä perinteestä mun käsityksen mukaan, että suomalaiset oikeusasteet ja oikeuskäytäntö on sallinut jo tosi pitkään digitaalisen allekirjoituksen ja muun muassa puolustusvoimat alkoi allekirjoittaa niiden omia päiväkäskyjä digitaalisesti jo vuonna 1995. Ja täällä on niin kuin aika pitkä perinne siitä, että digitaalisesti hoidetut dokumentit on niin kuin päteviä tai sama asia kuin hoitaa niitä paperilla tai faksilla. Mutta se riippuu vähän siitä alueesta. Jos tekee jotain sellaista, missä se niin kuin oikeusperinne puuttuu ja sopii smart contractilla jotain niin kuin epätavallista, vaikka mä sovin jotkut deittailuoikeudet sun tyttöystävän tai jotain muuta, niin mä veikkaan, että tällaisissa niin kuin tapauksissa ne ei välttämättä päde niin hyvin, kun ne pätee niissä keisseissä, mitkä on niin kuin hyvin established legal case. Okei. Tuohon ihan lyhyt jatkokysymys, että tunnistaako Suomen laki niin kuin IoT-laitteen tai koneen tai tekoälyn niin kuin sopii osapuolelle? Pääsääntöisesti ei tunnista. Ja siinä tulee aika isoja ongelmia, jos käy just näin, että sulla on vaikka joku botti, mikä tekee jotakin, ja sitten se tekee jotain väärää ja syntyy vahinkoa, ja sitten pitää selvittää vaikka, että kuka sen vahingon korvaa tai kuka siitä on vastuussa, niin tällaisissa tapauksissa ne kyllä aina päätyy ne vastuut joko niin kuin luonnollisille henkilöille tai sitten yhtiöille, niin kuin oikeushenkilöille. Ja se on vielä aika sekaista, että missä tilanteessa voisi olla tämmöinen oma autonominen toimija, joku IoT-laite tai muu. Ei ole oikein niin kuin oikeustapauksia siitä, ja vastuut menee kaikki kyllä yrityksille tai ihmisille tällä hetkellä. Okei, joo. Niin siis deittailuvihjeitäkin sitten teiltä saa vai? Miten mennään eteenpäin tulevaisuudessa osastolla? Voidaan testaa, kuinka pätevä. Josta tietysti johtuu suoraan tähän Facebookiin.
mulla on kaksi tytäntä ja tota, ne on tietysti milleniaaleja, niin kuin mulle asia on ilmastu, niin ne on koko ajan sanonut, että äiti, Facebook on niin kuin last season, että ihan oikeasti kaikki menee Instaan. Mutta tuon sun puheen perusteella, niin sinnehän nyt kannattaa jäädä, kun kohta voi ruveta tekemään rahaa sillä informaatiolla ja siellä olemisella ja myydä sitten juttuja. Joo, se juonihan tässä on, että Facebook on Insta käytännössä. Pakoon ei pääse. Joo, niin tai se on niin, että sitten voi ruveta siellä Instassakin myymään yhtä lailla sitä tietoa ja muuta. Hyvä. Mutta hei, nämä exchangeit, eli vaihtopaikat ja niin edespäin, jos sitten oikeasti touhottaa näiden älyrahojen kanssa ja koinien kanssa ja muita, niin siellä näyttää olevan kauhean viidakko. Niin mistä sitä, millä tavalla sitä pitäisi sun mielestä lähteä sitten oikeasti niin kuin selvittelemään, että mitkä niistä on näitä vakaita tai semmoisia, että niin kuin ihan oikeasti, jos tulee ihan uutena mukaan ja on päättänyt, että hei, mä haluan sijoittaa nyt johonkin, mihin tahansa, niin miten sitä lähtee purkamaan tuota viidakkoa, se on ihan mahdotonta. Jos tota kielivalinta on tärkeä, niin sitten löytyy näitä suomalaisia vaihtoehtoja, mitkä tarjoaa sitä palvelua suomen kielellä ja on vakaita aika avoimesti omasta taloustilanteestaan ja käytännöistään kertovia firmoja, niin ne on tietysti ihan hyviä vaihtoehtoja. Ja sitten on nämä maailman suurimmat just Coinbasein tyyliset isot exchangeit, niin on todennäköisesti ehkä vähän turvallisempia kuin joku pieni just aloittanut kiinalainen vaihtopaikka. Mutta kyllä jos näillä minkäännäköisillä älyrahoilla tekee kauppaa, ostaa niitä, vaihtaa niitä mitä ikinä, niin kannattaa melkein tehdä niin, että hommaa oman tämmöisen offline-lompakon, mistä sitten aina vaan siirtää sen verran valuuttaa, millä tekee sitä kauppaa. Ja sitten kun kaupat on tehty, niin imasee kaikki pois sieltä kauppapaikasta takaisin sinne omaan offline-lompakkoon turvaa. Et tässä on tietoturvakysymyksiä ihan merkittävästi, ja viime aikoina hakkerit on näistä innostuneet niin, että ne myöskin monistaa näitä SIM-kortteja teleoperaattori asiakaspalvelua huijaamalla ja sitten saa haltuunsa käytännössä jonkun ihmisen puhelinnumeron, jos sillä ihmisellä on vaikka tämmöiseen markkinapaikkaan sitten SMS-lähettämiseen perustuva tämmöinen kaksivaiheinen autentikointi, niin sitten nämä hakkerit pääsee siihen väliin ja pystyy käydä imasemassa ne rahat sieltä markkinapaikasta itselleen tyhjäksi. Ja on niin kuin hyökkäysten kohteena erinäköiset markkinapaikat tällä hetkellä kyllä. Ja varmin keino on se, että hommaa semmoisen offline-lompakon ja sitten vaan siirtää aina sen verran kerrallaan, kun mitä käy kauppaa ja sitten heti takaisin sinne lompakkoon turvaan. Okei, no niin, joo. Koska sehän on ihan selkeästi, että niin sanotusti pääsee alkuun, niin pitää tietää, minne menee. Ja tietysti hankkia se lompakko siellä, joka siis ei ole se fyysinen. Tämä on niin kauhean pettymys, koska olisi ollut syy mennä soppailemaan, mutta se on vaan siellä virtuaalisesti sitten tietokoneella tylsää. Ne monet niistä on sellaisia USB-tikkuja, että siinä on semmoinen fyysinen tikku. Niin, että sen tai jotain saa käsikosketieltä vaan jippii. Hei, ICO, ICO, Initial Coin Offering, ja sitten on kauhean määrän STO-ta ja IEO-ta, joka mä tiedän sen litania, mutta miten ne sun mielestä niin kuin sillä tavalla on? Se, mikä mun mielestä on kauhean sääli, on, että viime vuosi oli tämmöinen järisyttävä huijausten, ikohuijausten vuosi, skämmivuosi. Mutta sitten kuitenkin, kun siellä on varmasti niitä sillä lailla helmiäkin tai ihan aitoja suomalaisiakin projekteja, jotka voisi olla mielenkiintoisia, varmasti onkin, niin miten siihen voisi suhtautua tai miten siihen pitäisi sun mielestä suhtautua näihin niin kuin projektien tukemiseen tavalla tai toisella olemalla osa sitä? Mitä sä siihen sanoisit? Joo, se on semmoinen, mistä kannattaa kyllä niitä vaihtoehtoja tutkia ja todennäköisesti lähteä mukaan. Eli tähän avaa tämä älyrahaa mukaan tuleminen tämmöisen ihan uuden investointiskenen, että pystyy investoimaan semmoiseen ikään kuin omaisuusluokkaan, mikä muuten ei ole mahdollista lähteä niillä kryptovaluutoilla mukaan rahoittamaan erinäköisiä jänniä hankkeita. Ja nyt toi ICO-homma on tosiaan rauhoittunut, että sieltä on ne ehkä niin kuin räikeimmät huijaukset nähty. Huijaaminen on jatkossa vaikeampaa, kun kaikki katsoo kaikki asiat niin tarkasti. Ja sitten yksi syy, miksi ne on vähentynyt ne ICOt, niin on tietysti se, että monien maiden regulaattorit on alkanut ottaa siihen asiaan kantaa ja vaatii sääntelyn mielessä enemmän niiltä ICOilta tai seuraa niitä tarkemmin myöskin. Ja siellä on mun mielestä aika hyviä projekteja joukossa, suomalaisiakin hyviä projekteja, ja mä haluaisin nähdä vielä semmoisen niin kuin esimerkiksi, mikä tekisi jotakin vaikka tolle yritysten niin kuin enterprise-erppi maailmalle ja kaikille niiden yritysten taustajärjestelmille, mitkä on tällä hetkellä aika niin kuin jumissa siinä vanhassa asennossa, missä ne on ollut vuosikausia, ja siellä olisi isoja
mahdollisuuksia mun mielestä tehdä joku täysin uudenlainen systeemi, mikä toimisi vaikka sitten jollakin tällaisella coinilla tai tokenilla, mikä operoi yritysten välisiä asioita. Ja suomalaiset voisivat olla just semmoisessa asiassa aika hyviä. Täällä tehdään muutenkin paljon business-to-business-softaa ja rakennetaan paljon niitä yritysten taustajärjestelmiä. Kyllä, joo. Ja nyt sä itse asiassa tulitkin siihen mulle kauhean tärkeään asiaan, eli tähän sinivalkoiseen siniristilippuun ja Suomeen. Se on se syy, minkä takia mä täällä höyryin mukana. Eli mulla oli onnekkaasti tämmöinen kiinalainen päämies, jonka kanssa kuljettiin, kierrettiin ympäri maailmaa. He kehittää omaa blockchain-protokollaa. Ja missä tahansa maailmalla me liikuttiin ja kuljettiin, ja siellä kävi ilmi, että mä oon suomalainen tässä kiinalaisjoukkiossa, niin ensimmäinen reaktio kaikkialta oli se, että mitä ihmettä, missä on Suomi? Hei, Nokia Country, mistä te olette? Ei näy eikä kuulu. Ja tästä on jo muutama vuosi aikaa. Mutta mikä meidän pitäisi täällä Suomessa suomalaiset tehdä? Kun se on ihan totta, maailmalla meitä arvostetaan valtavasti. Me tiedetään osaaviksi ja tekijöiksi ja innovatiivisiksi. Ja siis me ollaan se Nokia Country, hei ihan oikeasti, ei se ole mihinkään mennyt. Mut onko se nyt sitten vaan tätä regulaatiota ja lainsäädäntöä, vai mikä se, mitä sä sanoisit, mikä sun näkemys on, että mitä me voitaisiin tehdä paremmin tai toisin tai eri tavalla, että kun se houkuttavuusaspektikin siellä on, niin kuin sun puheenvuorossa kävi ilmi, että niin kun tänne katellaan ja ollaan kiinnostuneita, että miten me nostettaisiin sitä omaa häntää vielä aktiivisemmin ja enemmän. Me hitään vielä tähän junaan, jos me oikein pinnistetään. Meidän ainoa ongelmahan on skaala, niin kuin pieni skaala. Et Suomessa on tosi monessa asiassa hirveän hyvää tekemistä laadultaan, niin kuin erittäin korkeat tekemistä, mutta skaala on vaan aivan liian pieni, ja kotimarkkina, jos täällä operoi niin kuin naapurille, niin on vaan aivan liian pieni. Se näkyy monessa jutussa, että vaikka näitä tekoälyn etiikka on tällä hetkellä tosi kuuma alue, ja siitä on just tehty tällainen akateeminen kirjallisuus analyysi, että Suomesta tulee tekoälyetiikkaan liittyen niin kutakuinkin kaikkein laadukkaimmat tiedepaperit, mitä mistään tulee. Niitä tulee vaan volyymissa joku 7-8 kertaa vähemmän kuin mitä Englannista tulee. Ja se johtuu ihan vaan siitä, että ei ole niin montaa tutkijaa kuin mitä Englannissa on. Mutta laatu on tosi kovaa, mitä täällä tuotetaan. Ja me ollaan tässä älyraha-aiheessa vähän samanlaisessa asemassa, että Suomesta on tosiaan tullut näitä huikeita maailmankuuluja älyrahakeissejä, on Local Bitcoins ja joku Token Market ja moni muu kuuluisa keissi on niin kuin suomalaisten perustama, ja meidän isoin ongelma on skaala. Mutta silloin se tarkoittaa sitä, että jos on täällä rakentamassa tämän alueen keissiä, niin se on hirveän tärkeää niin kuin heti maailmalle ja heti kiinni asiakkaisiin niin kuin globaalisti, ettei jää tänne tosiaan myymään naapurille. Ja myöskin tätä aluetta pitkään seuranneena sekä valtion kehitysyhtiön vetäjänä, niin mä toivoisin, että ne kasvaa semmoisia skaalaavia menestysyhtiöitä tälle alueelle, koska se pelkästään varmistelee sitä kuvaa, minkä mä aluksi näytin, että Suomeen syntyy tämmöinen tulevaisuuden tukijalka, mikä täällä jatkossa on sitten yksi hyvinvoinnin perusta. Kyllä, joo. Joo, ja muutama kysymys tähän loppuun. Sen verran mä haluan nopeasti vielä kommentoida, että viime viikolla siellä Summitissa Maltalla, niin siellä oli sekä Ransu Salovaara että Mikko Ohtonen, ja meidän piti Ransuakin haastatella, mutta hän oli niin kiireinen. Kaikki halusivat Ransun kanssa puhua. Puhutaan joskus toista, kun me oltiin suomalaisia. Ja sen lisäksi hän veti yhden kansainvälisen paneelin. Eli se arvostus mun mielestä näkyy ja kuuluu kaikkialla. Mikolla on täällä vielä kysymys, mutta jos jollain muulla on, niin muutama ehditään nopeasti ennen kuin mennään kahville. Niin joo, tässä oli onneksi tauko, eikä seuraava puhuja, keneltä viedään aikaa. Joo, totta. Eli se kysymys koskee regulaatiollista ympäristöä, eli tällä hetkellä Suomessa pankkiregulaatio on semmoinen, että ne ei voi avata pankkitilejä älyrahayhtiöille ollenkaan, ja sitten samaan aikaan niin on tivalla nyt se sääntö, joka käynnissä tekee mahdottomaksi pelialan yritysten niin kuin tehdä esimerkiksi pelien ylimenevien tokeneiden tekemistä ilman, että ne joutuu tekemään niin sanotun KYC kaikille pelaajille ja niin poispäin, niin miten tästä viidakosta selvitään, että päästään tekemään niitä isoja keissejä maailmaa? Joo, tuossa pitäisi ottaa rohkeita linjauksia, että jos tähän FIBAn sääntelyyn, niin pitäisi linjaa, että se koskee ainoastaan niin kuin valuutta, virtuaalivaluuttoja, eikä mitään muita, muun muassa pelirahoja. Se pitäisi vaan linjata. Vaatii ehkä niin kuin viranomaisrohkeutta tehdä se, mutta se pitäisi tehdä ja mahdollisimman pian, koska niin kauan kuin se on epäselvää, niin täällähän yritykset ei varmuuden vuoksi toimi, koska se riski on niin kuin olemassa, että siitä toiminnasta tulee ihan mahdotonta. Ja myös pankkeen osalta se, että ei ollenkaan voi tilejä avata tai muuta, niin se on siis heidän oma niin kuin, tulkintansa ja ohjeensa,
mä epäilen suuresti, että heillä olisi sellaista heille annettua velvoittavaa säätelyä, mikä niin kuin sanoisi tarkalleen näin. Mutta pankit on siitä itse tulkinnut, että varmuuden vuoksi ei uskalla avaa, koska katsoo, että siinä on jotain riskejä tai katsoo, että oma osaaminen ei riitä niihin niin kuin asiakkaiden evaluointeihin tai jotain muuta. Ja pankkeihinkin pitäisi siinä ensinnäkin kehittää osaamista ja ottaa rohkeampi kanta, että ylipäätään se tulee mahdolliseksi, koska sitten vaihtoehto on, että tänne ei synny yhtään mitään tämän ympärillä. Ja Suomi jää paitsi on semmoisesta todennäköisesti parin tuhannen miljardin mahdollisuudesta maailmanlaajuisesti. Sekin on niin kuin todella ikävä vaihtoehto valita tietoisesti, että jäädään junasta pois tietoisesti. Toki. Onko jollain joku kysymys tai siinä? Turanuminen, tervehdys. Ihan sellainen asia, kun sanoit, että kryptot on uusi omaisuusluokka, niin mä oon itse sijoittajana vähän koettanut ymmärtää, että millä tavalla se on uusi omaisuusluokka. Että jos mä sijoitan ICOon, niin eikö mä silloin sijoita sen liiketoiminnan kasvuun ja toivottavasti tulevan kannattavuuteen ihan samalla tavalla, jos mä teen euromääräisen startup-sijoituksen, niin avaatko vähän tota omaisuusluokka-ajattelua siinä? Joo, tätä tarviikin avata, koska se on niin älyttömän monimutkainen, että se on aivan liian raaka yleistys sanoa, että kryptot on uusi omaisuusluokka, koska tosiasiassa vaan osa niistä on, ja se on hirveän monimutkainen se vastaus. Mutta käytännössä kryptothan on kehittynyt nyt maailmanlaajuisesti niin monimutkaiseksi, että ne muodostaa kokonaisen tämmöisen globaalin finanssijärjestelmän. Eli sieltä löytyy kaikkea, mitä muutenkin globaalista finanssijärjestelmästä löytyy. Löytyy reservivaluuttoja, löytyy erinäköisiä tokeneita kaiken näköisiin tarkoituksiin, löytyy arvopapereen kaltaisia valuuttoja, löytyy kryptoja, mitkä maksaa korkoa, kryptoja, mitkä maksaa osinkoa, kryptoja, mitkä on sidottu johonkin vaikka kultaan. Ja sitten löytyy käytännössä maksuvälineitä, niin kuin maksutapa, maksuväline, korvikkeita, maksujärjestelmäoperaattoreita. Ja sitten löytyy tämmöisiä niin kuin investointipankkeen kaltaisia kryptoja, mitkä koko ajan investoi johonkin toimintaan ja laajentaa sitä niin kuin eräällä tavalla vaikka joku Ethereum, mikä kovasti pohjaa kaiken näköisiä älykkäisiin sopimuksiin ja muiden juttujen spinnaamiseen Ethereumin päälle, niin se niiden toiminta alkaa muistuttaa koko ajan enemmän tämmöistä niin kuin investointipankkia. Ja kryptoskene on niin kuin muutamissa vuosissa mennyt niin monimutkaiseksi, että se on liki yhtä kompleksi kuin globaali finanssijärjestelmä on. Ja silloin sieltä on ainoastaan osa niistä kryptoista siellä joukossa on tällaisia, mitä voisi ajatella niin kuin omaisuusluokkana ja omaisuutena. Ja ne on ehkä niitä kryptoja sitten, mitkä muistuttaa ominaisuuksiltaan niin kuin eniten niitä perinteisiä assetteja, mitä joku varainhoitaja jonnekin portfolioon haalii. Että on niin kuin koron kaltaisia papereita ja on kasvupapereita ja on defensiivisiä arvonsa pitäviä kryptoja ja niin poispäin. Mutta se vastaus ei ole ihan yksinkertainen. Et käytännössä jos kiinnostaa niitä haalia noin niin kuin omaisuusluokkana, niin se vaatii sen, että katsoa sitten läpi aika paljon vaihtoehtoja ja yrittää niitä analysoida ja siitä rakentaa. Hienoa. Kiitoksia teille kaikille. Kiitos Taneli. Kiitoksia. Ja nyt pidetään 15 minuutin kahvipaussi.